Sitten olisi tämmöistä tulossa. Vappumotti. Oikeasti siis niin naurettavan pieni asia. Niin naurettavan pieni asia. Mutta ei, pitää juoksuttaa. Niin kuin oikeasti. Ja tässä kymmeniä ja kymmeniä niin kuin ihmisiä juoksutetaan niin kuin tämmössä. Sen, siis niin turhasta. Siis siitä, että ihmiset on kävellyt Helsingissä. Ja poliisi on motittanut ne sinne kadun kulmaan, ettei kukaan pääse pois. Mulla on kaikki nauhalla. Koko juttu. Ja mä julkaisen tämän tästä editoidun videon sitten, kun oikeudenkäynti on ohi. Meille sanottiin yksi sanottu kahdesta. Tule tänne näin, sun toi vaan tiedotunut. Mihin suuntaan? Kiitos, kun tänne puolelle on tolina. 4.9. Käsittelypäivä. 4.9. Tulkaa kaikki sinne. Järjestetään mielenosoitus samalla. Mistä asti on tullut? Tästä saatte poistumiskäskyä poistaa kamasta. Okei. Kirjoitetaan vaikka autotietokoneelle ylös tiedot ja sosiaaliseen. Okei. Tuleeks, mitä siellä postissa tulee? En osaa sanoa jatkelta toivokkiteesta. En nosta itse niistä. Joo, kerätään ne autoyhtiöön. Saan kuvaa sitten autoa sitä. En. Miettikää, tota kautta vaan pääs pois sieltä. Pelkästään tota kautta. Että joko ne randomilla haki putkaan ihmisiä, tai sitten antaa nimi tohon poliisille. Sitä ei voinut millään tavalla välttää. Niinku. Et normaalisti kävelemässä Helsingissä ja näin voi tapahtua. Ja mitä sitten vaikka olisikin joku osoittamassa siellä mieltä, niin eihän ne saa lukita ihmisiä tolleen. Katon nyt, olisiko tässä joku kohta, minkä voisi. No niin, tossa on aika rankka. Kattokaa tuota vielä. Et kyllä siellä porukkaa on. Törkeästi. Mä viittin näyttää nyt näitä enempää. Katsotaan oikeudenkäynnin jälkeen sitten. Mutta järjestetään mielenosoitus 4.9.2023. Ja siis näitä ihmisiä on todella paljon tähän otettu niinku. Todella paljon. Ja mä en tiedä, mistä summista puhutaan, mutta jos ei oikeudessa voita, niin mitäs sieltä tulee? No nyt päästään ainakin pois. Että aion myös ehdottaa tässä nyt, että tukekaa näitä ihmisiä, ketkä näitä sakkoja saa. Mua ei tarvitse tukea. Mä en aio edes sitä maksaa. Mutta tukekaa näitä muita ihmisiä. Että. Mielenosoitus 4.9. tonne mestoille pitää kyllä järjestää. Ja sitten vielä joku kolehti pystyyn, millä tuettaisiin näitä, jos sakkoja tulee. Että aika paskamainen homma. Eikä valtamedia tietenkään mitään tuosta uutisoinut.
Sanomatalon edessä tollanen meininki. Ja ei uutisen uutista. No ei tietenkään, kun ne vapauden riistää melkein lähes 100 ihmiseltä niin kuin vapauden liikkuu. Ja niin kuin tuo sinne jotain helvetin bajamajoja ihan oikeesti. Keskellä päivää Suomessa. Niin kuin mitä hemmettiin. Kysyn vaan. Et jotain tästä täytyy tehdä. Et nää asiat, ei näitä voi jättää sikseen. Tukekaa näitä ihmisiä, ketkä tulee saamaan sakkoja. Ja niin kuin 4.9.2023 mielenosoitus. Täytyy järjestää.